Mun nimi on Selecta Andor. Mun oikein nimi on Antti. Reggae-musiikkia, hyvää ruokaa, luontoa. Bussilipun välissä 10 euroa ja lompakossa taitaa olla 50 setelit tai jotain sellaista. No, elämään kaipaa tietysti sisältöä ja merkityksellisyyden tunnetta. Kai mut jonkunlaisia agnostikkoleiriä voisi tiputtaa. Vaikea sanoa, mitä täällä oikeasti on. Moni yrittää vääntää se johonkin suuntaan, mutta kaikki on mahdollista. Riippuu tietenkin illasta. Se voi olla rummikola tai sitten joku maukas olut. Siitä, että mä oon soittanut musiikkiin, mitä mä rakastan, ja tuonut siinä erilaisia vivahteet esiin, ja myöskin mun tapahtumilla onnistun yhdistää erilaisia ihmisiä. No, ainakin se on kasvisruokaa, yleensä suht terveellistä sellaista, mielellään myös vähän niinku vuodenaikojen mukaan menevää. Riippuu vähän tietysti millä asialle suuttuu, että tänään viimeksi mä suutuin sille, kun mä kolautin mun varpaan johonkin ovenkulmaan, ja se ärsytti mua suunnattomasti, mutta jos mä suutin jollekin ihmiselle, niin varmaan yritän selvittää sitä asiaa sen ihmisen kanssa, tai jos näyttää, että asia ei ole selvitettävissä, niin sitten ei auta mennä omaan suuntaan. No, yksi laini, minkä mä muistan kuulen vähän aikaa sitten, oli, että kukas kierrorihissä oot? No siis, mä oon siviiliammatilta lakimies, ja lakimies ei tietenkään voi tehdä rikoksia. Ja vielä vähemmän lakimiehen kannattaisi tunnustaa tehneensä rikosta. Ja sitten vielä semmonen seikka, että vaikka sä oot tehnyt jotain, niin sä et ole välttämättä syyllinen. No, Jukkapojan kanssa brasilaiset tehdyt keikat oli aika ikimuistoisia. Ekalla keikalla oli varmaan semmoista 3000 ihmistä katsomassa keikkaa, ja siellä isoin hitti oli Jukkapojan Huussi. Hän haluu Huussin siis. Ja kaikki lauloi sitä ulkoa suomeksi mukana, ja kukaan ei varmasti tiennyt, että ne laulaa ulkovessasta. Ja surullinen juttu keikan jälki oli vielä, että siellä oli jonkun nuoren kundin ruumissa ja keikkapaikan ovella, ja keikka lopettiin vähän aikaisemmin. Siellä oli jonkunlainen palkkamurha, huumevelkojen perintä tapahtunut illan aikana. Kuviot on vähän toisenlaisia siellä kuin tää Suomessa. Niin, tässä taas tullaan tämmöiseen määrittelykysymykseen, että mikä on salainen ja mikä on pahe. Mä en kyllä osaa sanoa, onko mulla semmoista niin kuin pahetta, mikä olisi salainen välttämättä, mutta jonkunlainen voisiko se olla pahe, mutta kyllä mä koen, että niin kuin myöhään valvominen on semmoinen niin kuin mun juttu, missä mulla on oikeastaan niin kuin aika hyvä tai aika paha. Lakiasia juttu, mulla tuli äsken puhelu, mihin mä en pystynyt vastata, ja mä laitoin siihen automaattisen tämmöisen vastauksen. En voi puhua juuri nyt. K-Market Leijonankuja. Sinne tuli postipaketti 5 kilsan päähän sieltä, mistä mä asun, mutta oli ihan kiva kauppakokemus. Sain ilmaisia bananeita muun muassa. Mikäs tässä lasketaan sitten urheiluksi? Tuli käyty kuntosalilla eilen. Vähän siellä tehtyä jotain kuntosaliharjoituksia.